Oi vittu Jouni, se on se aina hävää. Tervetuloa Mitä tänään juotaisiin -ohjelmaan. Jälleen kerran olemme päätyneet tähän kovin turvalliseen ja kivaan tuotteeseen, eli kossuun. Tää on vitu paskaa! Se oli ihan paska, mutta täällä on joku melodiakäsitys täällä lukolla. Kyllä me sanon, että neikeri voittaa Pink Floydin menne tullu. Kääpiö neikeri. Mitä?